Olisi jo viimeinen varoitus. Nyt mä sanon tämän johonkin. Lopettakaa poistamasta mun videot Facebookista. Tai mä nostan teitä vastaan rikossyytteen. Kyllä. Mikäli jos tutkinnasta Markku Kukkoan tai tämän tyyppisiä käskyjä, mä nostan rikossyytteet. Sitten jos te luulette, että mä leikin. Now for Finland's police's information. Delete one video from my Facebook. We will face off in the justice court. Do I make myself fucking clear to you? Teitä odottaa rikossyytteet. Ja mä aion kannalla tästä toiminnasta Helsingin eduskunnan oikeusasiamiehellä heti viikonlopun jälkeen. Heti ensitoikseni maanantaina. Ja nämä poliisit, jotka on mun kanssa tekemässä, mä nostan kaikki teitä vasta rikossyytteet. Mennään vaan oikeuteen. Mä haluan nähdä, mitä te vitun molopäät, te vitun paskiaiset, pystytte mua vasta todistaa, koska nyt kun te olette järjestäneet tämmöisen niin sanotun kidutus- ja vittuilujakson mua kohtaan, te saatte nähdä se, kun te puhutte sit jostain YouTubessa olevasta videosta, mikä video? Mä vittu kiistän sen loppuun asti, että se on teidän tekaisema video, vittu, että se on deepfake. Ja mä haluan väittää jopa sellaisteista, että te valehtelette mustia työkseen, sitten lavastatte mun ympärillä olevia ihmisiä. I will say this in English also. Here's what Finland's police is doing. Framing people who are either close to me or who are my loved ones, like my relationship partners and companions. The police uses niche snitches who get stitches, informants, poliisi käyttää tietolähteitä, vasikoita, syväkurkkuja. Tätä poliisi tekee. Poliisi on Suomessa, police in Finland is so highly partisan and politically motivated and politically criminal police that this is what the southwest of Finland's police department, yes I said, police station, police precinct, poliisiasema, poliisilaitos, Turun Lounais-Suomen poliisilaitoksen, ja mä haluat valtakunnan syyttäjävirasta oikeuslaitos alkaa puuttumaan tähän, koska mä tuun kantelemaan näistä poliiseista. Tästä tulee virallinen rikosilmoitus poliisirikoksesta. You have now committed a police crime. Keep on deleting once more my videos. One time, once more.